Hyvä logikansa. Toivottavasti kaikki on okei. Mä haluaisin tänään puhua hetken onnellisuudesta ja kiitollisuudesta. Mä oon nyt tässä viime päivät lukenut kirjaa John C. Maxwellilta. Se kirjan nimi on Make Today Count. Ja tässä on ollut ihan sikana hyvä asia. Eli John Maxwell puhuu tietysti niin kuin, tavoitteiden saavuttamisesta, onnellisuudesta ja siihen liittyvistä asioista. Ensimmäinen niin kuin, oikein tärkeä asia on niin kuin, oman asenteen hallinnointi. Ja tuossa oli hyvä tarina tämmöisestä vanhasta naisesta, jonka elämäntilanne oli tosi vaikea. Se oli siirtymässä tuonne noin vanhainkotiin ja ensimmäisenä päivänä niin tämä nainen pyörätuolissa vietiin omalle huoneellensa ja ennen kuin tämä nainen edes pääsi omaan huoneensa, sanoi, että I am happy. Ja tämä hoitaja kysyi, että mikä meininki, että sä olis nähnyt niin huonetta, että sä voit tietää, että oot sanonut. Tämä vanha nainen sanoi, että yes I can, että kyllä mä voin, että mä voin ennalta päättää, että mä pidän siitä huoneesta, että mä oon niin kuin asennoitunut niin positiivisesti ja mä oon niin kuin odotukset on niin positiivista tätä huonetta kohtaan, että oli se millainen tahansa, I'm gonna be happy, eli mä voin ja olen ja tulen olemaan onnellinen. Ja tää oli niin kuin aika voimakas tarina, että tilanteesta huolimatta, niin me voidaan päättää, että me ollaan onnellisia ja se vaikuttaa niin kuin fysiologisella tasolla, eli sieltä lähtee neuronit liikenteeseen ja sun aivo määrittää sun fiiliksen. Ja jos me positiivisesti asennoidutaan ja pyritään niin kuin eliminoimaan negatiiviset sanat meidän sanavarastosta ja käännetään ne positiiviseksi, esimerkiksi I can't kääntyy yes I can, totta kai mä voin, ja näin edespäin se vaikuttaa tosi positiivisesta. Mut hypätään hetki tuohon kiitollisuuteen, elikkä onnellisuus on myös antamista ja more we give, more we get, eli mitä enemmän annetaan, sitä enemmän me saadaan. Ja John C. puhuu myös siitä, että osoitetaan kiitollisuutta niin asioille, mitä meillä on, kuin ihmiselle, jotka on meidän elämässä. Ja oikeastaan niin kuin tämmöisen jouluhaasteena mä haluaisin heittää, että laskekaa, kuinka monta kertaa päivässä te osoitatte kiitollisuutta. Ja katsotaan, kommentoikaa alle. Ja katsotaan, millaisia tuloksia saadaan. Mä lähden heti huomenna katsoa, että kuinka monta kertaa ja kenelle mä osoitan kiitollisuutta. Ja tää on niinku hyvä semmonen mentaaliharjoite. Ja jos miettii sitten tulevaisuutta, Seth Godin puhuu paljon siitä, että meidän täytyy muuttaa tapoja. Eli jos me halutaan päästä johonkin tiettyyn asemaan tai jos puhutaan menestyksestä, että miten me menestytään, meidän täytyy asettaa joku tavoite. Ja sen niinku tavoitteen alle meidän täytyy määritellä meidän tavat, mitä tämä menestyminen vaatii meiltä. Jouluhaaste, osoittakaa kiitollisuutta ja kommentoikaa alle, kuinka monta henkilöä päivässä tulee osoittu kiitollisuutta. Ja oikein hyvää jouluodotusta kaikille ja palataan ensi vlogin parissa. Moi!